Tervetuloa autokoulu ajotaitoon Hämeentielle tai Puistolaan hyvien kulkuyhteyksien varrelle. Opetamme turvallisia ja varmoja kuskeja kaupunkiliikenteeseen Helsingin keskustassa. Uudet teoriakurssimme alkavat joka maanantai sekä aamulla että illalla. Myös pimeän ajon kurssin voit suorittaa vuoden ajasta riippumatta ajanmukaisessa ajosimulaattorissamme. Ilmastoitu luokkahuoneemme on miellyttävä myös kesähelteellä. Käytössämme on hyvä, monipuolinen kalusto sekä ammattitaitoiset opettajat. Henkilöautojen lisäksi tarjoamme ajokoulutusta myös kuorma-autojen ja linja-autojen parissa toimiville. Etsi lisätietoa tai tutustu ammattidirektiivikoulutukseemme osoitteessa www.ajotaito.fi.